Kato tätä. Mä oon vielä sua korvasta. Ja tiedätkö ketä mä oon vielä korvasta? No. Mä oon vielä Teroa. Mä oon vielä tulevaa isiä. Di-di-di-di-di. Hei, mä oon onnellinen kuitenkin siitä. Joo. Hyppäpä pystyy siitä. Minä? Niin. Hyppä pystyy, otetaan raakat kosvoryypit. Jaako, ei iso! Saatana, voi vittu! No. Saatana! Hermoleeshan! No, nyt kaatu. No vaan noin kosmeettisia hommia. Kosmeettisia hommia. No. Sukka on hyvä paperi. Sukka on niin imevää. Saanko lajua sun sukasta? Sukka on niin imevää. Mä en ole koskaan tuleva isi sukasta. Aina pystyn, aina pystyn sukaan vaihtaa. Tero. Mä oon sanonut sulle niinkö normaalisti. Päässä, että haista voitto. Nyt punaa saatana. Elää kaljastaan kossa. No en, aika paljon kallennakaan ei ole perkele.